Okei, tervetuloa. Welcome of course team Loimaa ja kotijoukkue Karhu. Mr. Chino, this is basketball I think. Very good game, I think hard fight but really good intensity of the game and so on. Good start, home team, you came back like normally. How did you see the whole game? Well, we started off good, and then like in the second quarter, they start getting into it, they start playing well. And then we knew at halftime it was going to be a battle because there's a good crowd in here, and they're going to play to the crowd. So we just knew we had to fight, and we did a good job of fighting back. But at the end, a couple of mistakes, and they win. Okay. In the first 20 minutes, your 2 points percent was 30, I think. Uh-huh. That's not normal. We try to get inside and stuff, and we wasn't getting the call, so we start complaining, so it only got worse from there. So we just got to go in there and just play the games and not worry about the ref and, just do the best we can and finish. Okay. And you have, I think, a little bit tiredness, of course, but I think you're hell of a coming back to the game, so very good team spirit, I think. Yeah, so we had a very good team spirit. We did what we needed to do, but they made a better play at the end of the day. Okei, thank you. No niin Antti, palataan loppuun vähän myöhemmin, mutta meiltä hyvä alku, kovaa taistelua näytti fyysiseltä peliltä, kuitenkin siistiä, hyvää korista. Tuntuko siltä? Joo, siis no totta kai tuntui niin kuin positiiviselta, kun pelattiin oikeastaan aikat kolme jaksoa hyvin. Kolmen jakson loppu ehkä johdettiin sen 16, pääsettiin 12. Et puolustettiin todella hyvin. Todella hyvin ja hyökkäyksessä jaettiin palloa ja se oli hyvää koripalloa. Sitten lopussa tai viimeisellä jaksolla niin viimeinen 9 minuuttia niin ei se nyt niin kuin, mä en lähes nyt siihen, että niin kuin me jäädytään, että me tehdään vaan vääriä valintoja, että ei se on niin kuin, ne katsotaan videolta ne ja muutetaan, ei se ole tämän kummasempaa, että totta kai niin kuin Paisons huomasi, että yksi setti ne skoraa sille ja teki varmaan 10 pinnaa plus sitten siinä on kakkonen mua vastaan ja sitten Hillin kolmonen keidiä vastaan, niin sillä pääsi johtoon, että ei siinä niin kuin. Mutta puolustus niiski oli mielestäni mukana molemmissa heitoissa, että kovia ratkaisuja tietysti vastustajaltakin. Kyllä, kyllä. Ja heidän oli otettava ne heitot, että ei siinä niin kuin. Mut niin kuin sanoin, niin katsotaan mitä tehdään väärin. Varmasti jotain tehdään väärin paljonkin, kun hyökkäysliike loppuu ja pallon liike loppuu, miesten liike loppuu, mut en tiedä, mennäänkö, se on sitten Samin päätös, mennäänkö johonkin ihan yksinkertaiseen hommaan vai jatketaanko niin kuin jollain muulla tavalla. Mutta tullaan parantamaan varmasti, ei tarvitse olla kenenkään huolissaan siitä. Eli peli ei ole vielä valmista, niin kuin ei kuulu ehkä. Ei todellakaan, mutta hyvä, että saadaan voitto sieltä toinen täältä. Okei, kilataan viimeinen 1,8 sekuntia aika lisää. Mitä puhutte, mitä haettiin, loppu oli mitä oli, niin kerropa siitä. No ei, siinä haettiin siinä oli pari vaihtoehtoa, Juho Kulmaa ja sitten Jadeille ehkä alijuppeliä sinne ylös ja sitten viimeinen tai en tiedä viimeinen, mutta aikajanallisesti viimeinen vaihtoehto oli mulle se downscreen siihen ja hyvä, että sattui mennä sisään. Pallo ilmaan ja sisään. Hmm. Pelin arvoinen loppu tällä kertaa onneksi meillä. Onneksi. Yes, kiitos. Kiitos. Okei, Reino. Tervetuloa. Kiitos. Taas Kauhajolle. About game. Tough game. Yeah. Good game. Yeah. Of course, Kauhajoki wins, but tell what happened in your eyes in first 20 minutes. Yeah. I think you were strong and I think you can spell it. Well, we knew, obviously, coming in here is going to be a very, very tough game. Kauhajoki plays so well here. I was overall I'm pleased, but disappointed too at the same time. It's a couple games now in a row where we've dug ourselves a hole, and it's kind of sometimes you can get out of it and sometimes you can't. 48 hours ago we were on the other end of this, so
You know, the lesson is still is trying to figure out why we're getting down, you know, 13, 15, I think 16 tonight. It's just so you're asking an awful lot of your guys, especially 4 games in 7 nights, to have to come back to try to battle. But to our guys' credit, you know, we fought back, and I really like the attitude of our team right now. There's a sense of calm when we do get down, which is what you want. Leadership, you know, with Zeno starting to really show its presence. You know, at the end, we made a mistake. You know, the last thing you want to do is give up a three in that situation. But Antti hit a great shot, and, you know, that's what good players do. So, you know, we get a much-needed rest day tomorrow and get ready for another tough week in front of us. What happened, I think, you came at the last time, not the last, but when time was something like 5 minutes, you came when... You know, timeouts ended very strong, and I think you hit it hard. What's the plan? Yeah, well, we just to keep, you know, defensively be a little more aggressive. I thought we were passive, and I thought Kauioki got a little tired there. You know, short shots were a little bit short, so we just needed to be more aggressive on the ball screens. Just get tougher, you know. Rebound, you know, rebounding was it was a little bit up and down all night, but. You know, again, just real proud of the guys, you know, to fight back and just have a chance on the road. Okay, thank you. Thank you. Sami, paljon taas kelattiin, mutta sun silmiin paljon hyvää, ja taas ei niin kuin puhuttiin, ei mitään jäätymistä, mutta vähän annettiin tasoitusta sitten sen viimeisellä kympillä, niin no kertaappa nopeasti vähän mitä. Tietysti. Erinomainen joukkue vastassa ja ensimmäinen joukkue, joka piti meidät kuitenkin niin kuin kotisalissa jossain seiskalla alkavissa lukemissa. Pelin alussa aivan köysissä oltiin niin kuin Bisonsin Temmon kanssa, vaikka tiedettiin se. Ihan täysin tiedettiin se, mitähän se meni, 7-0-7 se eka pari minuuttia. Sitten siitä kun toivuttiin, niin sen jälkeen me pelattiin pitkään hyvin. Ei me puolustuksellisesti niin loistavia oltu, mitä ehkä niin kuin puoliaikatilasta näytti, että siellä oli muutama vapaa kolmonen, minkä Bisons laittoi ohi, ja muutama muukin, mutta että pääsääntöisesti puolustettiin hyvin tänään. Hyökättiin ihan liian vaihtelevan niin kuin sillai epäsäännöllisesti. Et välillä kuljetettiin palloa liikaa, välillä syötettiin se liian aikaisin, ja välillä pelattiin sitten taas ihan todella hyvää hyökkäyspeliä. Et siinä oli tänään niin kuin iso akilleen kantapä, että se meidän hyökkäykseen ei löytynyt sitä tasaisuutta. Ja se viimeinen kymppi, niin Antti sen aika hyvin sanoi, että me tehtiin vähän vääriä valintoja, me ruvettiin oltiin tietyllä lailla passiivisia. Siis luotettiin siihen, että pallo on jollakin pelaajalla, että hän hoitaa ja 4 muuta jäi seisomaan. Et se oli varmasti se suurin ongelma. Ja totta kai Pitse Hillin kolmannen siinä lopussa metri puolitoista viivan takaa Davisin käsi naamalla isompana pelaajana. Kova heitto, sitten se meidän viimeinen hyökkäys. No joo, en ole käyttänyt aikalisää, koska meillä oli kuitenkin sovittu peli siihen, että kokeiltiin näin päin nyt, ettei aikalisän kautta viedä sitä, ja se nyt ei kauhean hyvä ratkaisu ollut, oli se virhe tai ei. Ja sitten ei se nyt kellekään yllätyksenä tullut, että Martin Zeno ottaa sen ratkaisuheiton siinä, ja tuskin se tuli Krekillekään yllätyksenä, että se mahdollisesti pelataan Antille se heitto. Mutta hienoa, että tällä kertaa niin se meni sisään ja kotiyleisö sai sitä viihdyttä ja mitä he varmaan lähti hakemaan täältä. Mutta paljon on vielä tehtävää niin kuin siinä, että se peli pysyisi tietyllä lailla helppona hyökkäyspäässä. Puolustukseen, Antti sanoi hyvin, se heidän yksi hyökkäyspelinsä tuotti meille tiettyjä ongelmia, niin kun odottiin vaihtaa se palloskriinin, sen jälkeen se oli helpompaa. Mutta niin siinä nähdään vielä vähän se, että tietyt kommunikaatiovaikeudet, mitä meillä on, niin niihin vaan pitää saada parannusta ja uskallusta pelaajien puhua ja sopia tietyt asiat. Mutta niin, me voitettiin ja sitten kohti lauantaita, ei tää sen. On siihen tietysti kysymyksiä sen, että varmasti se syy siihen, että pienesti oltiin siinä viimeisellä seiskalla passiivisia, niin se, että ne, voiko sanoa, perinteisen pari menetystä siihen sitten tulee, mistä kaveri pääsee. Niin, juoksemaan helpon, ja kyllähän Bisons nosti niin kuin intensiteettiä puolustuksessa. Sehän oli ihan selvä, ja sen ei pitänyt sinänsä tulla yllätyksenä, mutta se, että kun sä 32 minuuttia saat tehdä helpommin asioita, niin totta kai se vaikuttaa, ja pari helppoa menetystä. Kate Davisilla aika iso menetys siihen loppuun vielä, vaikka hän teki kovia koreja ennen sitä, että
Tämä on vähän tällaista, että siinä on, meillä on tietty juttu parin pelaajan kanssa, mitä mä huomenna käyn läpi, että he näkee, kuinka passiivisia hän on siinä ratkaisuvaiheessa, mitä ei niinku toivoisi näkevän. Mutta opitaan huomenna videolta ja harjoitellaan perjantaina ja pelataan sitten taas. Kyllä, ja positiivisuuteen pitää lopettaa siinä, että hieno voitto, mutta kaivan täältä, että harvoin kuitenkaan mä väitän Loimaan tasosta joukkuetta, että meidän levaripelaaminen K928. Niin varmasti yksi ilonaihe. No se on totta kai. Me ollaan nyt kahdessa viime pelissä niin vihdoin ja viimein voitettu ne levypallot. Ja se, kun tietysti meillä ei ole yhtä sellaista, joka ottaa plus 10, vaan tuolla on kuitenkin 6 levypalloa Antilla ja Juholla, niin ne on isoja juttuja ja näin. Mutta niin. Tällä kertaa näin. Kyllä. Thank you, Pope. Thank you. Kiitos. All right. Good job. All the best.